Terve ja tervetuloa seuraamaan taas uutta suunnistusvideoa. Ollaan seuran kanssa täällä Ruotsissa Tiiumilaan valmistavalla leirillä ja tää treeni on tämmönen kevyt treeni, kova yötreeni jälkeisenä aamuna. Eli alku oli ehkä pikkasen kankeeta, mutta kyllä se lähti sitä lämpeämään. Laittakaa tää kanava muuten tilaukseen, jos haluatte valmistautua Tiiumilaan parhaalla mahdollisella tavalla, koska näitä videoita on tulossa tältä leiriltä lisääkin. Mennään sitten itse asiaan, eli ykkösväli, tämmönen polkukierto tarjolla, ja jos on polkukierto tarjolla, niin kyllä mä yleensä otan sen. On se sen verran helpompaa juosta sekä suunnistaa. Edellispäivä reeneissä oli ollut ehkä kartta vähän keskimääräistä heikompaa laatua, niin oli ihan kiva lähteä tähän reeniin, kun huomasi sitä eri kartotta, ja ainakin tässä alussa tuntui siltä, että nyt näyttää vähän paremmalta. Mutta tämä polku antoi aika hyvän suunnan tonne kohti rastia, niin ei oikeastaan tarvinnut muuta kuin jatkaa vaan polun suuntaisesti ja vähän tarkistaa kompassilla, että ei lähde heilahtaa mihinkään sivulle. Sitten tuolta näkyy aika kaukaa toi rastiympyrän reunalla oleva tommonen keltainen kumpare, että siitä ties, että suunta on oikea. Tällä näkyy tosi pitkälle, varsinkin nyt tällainen alkukeväästä on paljon parempi näkyvyys sellaisilla alueilla, missä on ehkä vähän lehtipuutakin seassa. Täällä on varmaan ympäri vuoden aika pitkä näkyvyys, kun on havupuuta oikeastaan vaan. Sieltä löytyikin rasti. Oli tommonen aika selkeä toi suolentti, että se oli oikeastaan tommonen lätäkkö. Et löytyi ihan hyvin, vaikka ei ollutkaan mitään rastilippuja tässä reenissä. Sitten kakkoselle ei ollut sen kummempaa reitinvalintaa, että hyvä lähtösuunta vaan ja mahdollisimman lähellä tota viivaa kun menee, niin säästää yleensä ihan hyvin matkaa. Sitten näkyy tuolla toi kivi, siitä pystyy vähän vielä varmistaa, että on oikeassa suunnassa. Ja vasemmalla eessä näkyy toi mäen korkea huippu. Tämä oli aika simppeliä. Näkyy niin pitkälle, että oli helppo kulkea hyvissä suunnassa. Sitten odotteli, että tulee polku vastaan. Niin tietää, että missä kohti menee. Siinähän se. Sitten halusin nähdä tuolla kaukana tuon keltaisen kumpareen ja mahdollisesti tuon sähkölinjan tolpan. Ajattelin, että jos ne näkisi, niin olisi aika helppo taas jatkaa oikeaan suuntaan, mutta eipä niitä tosta näkynyt. Ei joutu vähän noita risujakin kiertelemään. Tämä oli kyllä kartan perusteella pitäisi olla ihan tuollaista valkoista metsää, mutta aika paljon täällä oli tuollaista risukkoa kuitenkin. Et varmaan ihan viime aikoina hakattu, kun kartta tehty kuitenkin viime vuonna vasta. Et parhaimmillaan tuo oli tosi hyvä kulkukelpoisuus, mutta sitten oli tosi paljon myös sellaisia alueita, missä oli ihan täynnä poikittaista risua. Sitten mä ajattelin, että joo, että toi oli varmaan se oikea kumpare ja sitten näin vielä tuon sähkölinjan tolpankin siinä, niin oli kiva jatkaa matkaa. Sähkölinjaa ei meinannut oikein näkyä kaukaa, että se näkyi vasta siinä, kun tuli ihan kohdalle. Sitten rastivälin loppuun mä mietin, että kannattaisiko kiertää toi suo jommalta kummalta puolelta. Sitten ajattelin, että no mennään suoraan läpi, että ei toi tommonen soistuva alue varmaan ihan niin paha oo tuolla valkoisessa metässä. Ja koitin vaan pitää suuntaa tässä sitten kunnossa. Sitten mä katsoin, että joo, ei näytä pahalta toi suo, että sinne vaan suoraan. Ja kohti suon vasenta laitaa, missä sitten toi iso mäki pysäyttää ja ohjaa vähän suuntaa. No mutta sitten tää suo olikin tämmönen risukko. Ei oikein mennyt edes päästä tosta, mistä oli eka menossa, niin piti lähteä vähän tuolta vasemmalta kiertää, ettei tarvi niin pitkää matkaa mennä tuolla risujen seassa. Kun jokaista joutuu kiipeämään aina yli, niin se vähän hidastaa vauhtia. No pääsin sitten tosta pahimmasta ohi ja vasemmalla näkyykin se mäki, minkä halusi nähdä ja sit vaan mäen reunaa eteenpäin.
siinä vähän mietin, että pitäisikö jopa kiivetä ylös, mutta pysyisit kuitenkin tässä melko alhaalla. Ja tossa taas tommonen aika iso kivi mun mielestä, mutta en ainakaan itse nähnyt, että olisi ollut kartalla, niin vähän ihmetteli. Eipä siinä. Oli jo tottunut, että täällä ei ihan välttämättä kovin tarkkaan on näitä alueita kartoitettu, niin en jäänyt siihen ihmettelemään sen enempää. Olisi noitakin kiviä ehkä voinut harkita kartalle. No tuolla näkyy sitten toi keltainen kumpare rastiympyrän reunalla, niin sinne vaan. Ja niille, jotka ei Ruotsissa ole ehkä suunnistanut, niin tiedoksi, että täällä ei ole sellaista harmaata avokalliomerkkiä käytössä, mitä Suomessa ainakaan yleensä ollut. Että nämä avokalliot merkataan tuolla keltaisella karttamerkillä. Niin kartta näyttää vähän erilaiselta, mutta maasto on hyvin suomalaisen kaltaista kuitenkin. No siellä näkyy sitten toi rastikumparekin melko kaukaa. Tässä oli just tämmöistä lehtipuutakin seassa, että en tiedä, olisiko joskus myöhemmin kesällä näkynyt ihan noin hyvin. Vähän tämmöistä tiheikkömäistä metsää, vaikka ihan valkoista. Normaalia metsää on kartalla. No sit kolmoselle ajattelin, että haluan aika äkkiä tuohon tielle, kun tää oli tällaista melko hidaskulkusta metsää. Koitin vaan löytää jonkun juostavan väylän tuolta ja ihan kohtalainen löytyikin. Sitten tosta vielä löytyi tommonen kiva ojaylityskohta. Sitten vaan seuraavaa tien mutkaa ja sieltä kohti mäen huippua. Tää oli aika simppeli väliikutto. Teki itselleen sillai simppeliksi, että tielle, sit siitä mäen huipulle ja sieltä vaan kuviorajaan ja mäen reunan risteykseen. Tässä vielä pikkasen lueskelin tota karttaa ja en tiedä mitä mä siitä kattelin, mutta ainakin mä halusin osua noitten kivien väliin. Se olisi semmonen varmistus vielä, että on just optimaalisella linjalla kohti rastia, vaikka ei tota oikein olisi voinut pummata mitenkään. No nyt ollaan mäen päällä, sit mä koitin alkaa kattelee tonne kauemmas, että missä se mäenreuna ja kuvioraja risteys on, ja omasta mielestä sellaisen onnistui tuolta bongaamaan, niin sinne kohti sitä sitten vaan. Sitten mä halusin vielä nähdä tuon rastikumpareenkin mahdollisimman kaukaa, kun mä tiesin, että se varmaan näkyy aika hyvin. Ja ainakin tästä mä sen viimeistään näin, kun näkyy tuossa videollakin. Yleensä noi kohteet näkyy omilla silmillä vähän vielä pidemmälle kuin videolla. Sieltä vielä rastin merkki. Ja ajattelin, että parempi mennä vaan tästäkin suoraan tonne polulle, ettei lähde tonne ihan tumman vihreeseen ollenkaan. Kun tässäkin oli jo ihan tarpeeksi vihreitä, vaikka oli tuollaista vähän vaaleampaa. No sieltä löytyi polku. Ihan hyvä polku muuten, mutta tossakin oli tuollaista poikittaista puuta aika paljon. Mä en tiedä mitä täällä metässä on tapahtunut oikeasti. Niin kuin joka paikassa ottaa puuta poikittain niin paljon, että onko täällä ollut joku hirmumyrsky vai mitä ihmettä. Tossakin joutui ihan kiipeilyhommiin. Mä ajattelin, että tää on ihan selkeä väli, että polkua vaan ja sitten poluristeyksestä vasemmalle ja iso kiveen kohdalta sitten tonne suunta kohti rastia, ja rasti löytyy tuolta tollasen yhden määreunan alta ja yhden määreunan päältä. Tässä sitten alkoi näyttää siltä, että toi poluristeys ei välttämättä ole kovin selkeä, kun tääkään polku ei oikein enää näyttänyt hirveästi polulta. Sitten mietin, että kyllä se poluristeyksen tässä suunnilleen pitäisi olla, mutta ei näy kyllä mitään polkua. Ajattelin, että ehkä se on sitten tää välikkö tässä puiden välissä, että tää on varmaan sitten polku. Ja kyllä se tosta sitten vähän vahvistui
heti ton risteyksen jälkeen tässä vaiheessa. Sitten aloin etsiä tuolta vasemmalta isoa kiveä. Et sen kohdalta olisi varmaan paras lähteä pois polulta. En tiedä mitä tuolta oikealta yritin löytää, mutta tuolla näkyy vasemmalla se kivi. Ja tästä löytyy vielä tommonen mukava välikkö, mistä pääsi menemään. Sitten tonne kivikon läpi vaan mäen päälle. Tossa meni ihan kävelyksi, oli sen verran jyrkkää ja kivistä. Tämä kyllä näytti jotenkin kartalla tosi selkeältä rastilta, että tämmöistä avointa aluetta, mutta ei tämä nyt ihan niin avointa ollutkaan, että eihän täällä oikein nähnyt mihinkään, kun oli tällaista vähän miestä korkeampaa risukkoa. Ja ei siellä oikein päässyt eteenpäinkään. Kannattaa varmaan laittaa tämä video vaikka jollekin 1,5-kertaiselle nopeudelle, kun ei tämä ukko tuolla oikein etene mihinkään. Pitäisi varmaan puheestakin saada selvää. Se asetus löytyy sieltä hammasrattaasta samasta paikasta, mistä pystyy säätämään videon laatuakin. Itse ainakin katsoin aina kaikki suunnistusvideot sillä 1,5-kertaisella nopeudella. Joo, sit mä aloin miettiä, että hetkinen, että missä se rasti nyt on, ja koitin saada jotain selvää tosta rastiympyrän sisällöstä, ja aika äkkiä sitten sainkin selvää. Sitten piti vaan löytää vielä se rastin merkki jostain. Ei noin kovin pitkälle aina näy. No sitten mä halusin heti kiivetä tonne mäen päälle, kun tuolla alhaalla oli niin huono kulkusta. Täältä löytyi tämmönen kiva avokallio pätkä. Tällaista tää oli parhaimmillaan täällä maastossa. Tässä myös näkyy tosi pitkälle, niin se helpotti kyllä suunnistusta aika paljon. Tuolla näkyy toi iso keltainen avokalliomäki keskellä rastiväliä. Niin sitten ajattelin, että sinne vaan jotain kivaa, sopivaa linjaa pitkin, missä pystyy hyvin juoksemaan. Heti vaan ylös avokalliolle, niin pääsee pitämään hyvää vauhtia. Sitten avokallion vastakkaiseen kulmaan. Maksimoi oikein ton ajan tuossa nopeakulkuisella alustalla. Sitten sieltä alkoi näkyä noin avokallion nenät, seuraavat kohteet tuolla rastivälillä. Niistä mä en vaan oikein ihan ehkä hahmottanut, että mikä on mikä. Mä en ollut tässä ihan varma, että onko mä tuolla oikeapuolimmaisella nenällä vai tuossa viivalla olevalla. Mä olin itse asiassa melko varma, että mä olisin tuolla oikeanpuoleisella, mutta en näköjään ollut. No sitten mä olin näkevinäni tuolla jotain tuollaista pientä avokallion tyyppistä, mikä on tuossa rastiympyrän sisällä kartalla, ja lähdin sitten juoksemaan sitä kohti. Tossakin oli aika risukkoista, se ei ihan tässä kameralla välttämättä välity, mutta se oli ihan hyvä, että oli kaukaa jo kohde, niin pystyi sitten menemään suoraviivaisesti kuitenkin. Sitten mä aloin tässä miettiä, että hetkinen, että ei tämä nyt näytä oikein niin kuin yhtään siltä, miltä pitäisi. No, ei sitten muuta kuin tielle vaan, ja aloin miettiä, että missähän mä nyt edes oon. Olin näköjään aika paljon tuossa vasemmalla, ja sitten mä tajusinkin, että joo, että tuolla tien mutkassahan se maali on. Sitten koitin vielä ymmärtää, että mitä tuolla tien toisella puolella on. Ja löysinkin sieltä tuon pistekumpareen. Mä koitin myös nyt vasemmalla olevaa mäennyppylää vähän hyödyntää tuossa maalin löytämisessä, mutta en sitten ihan vissiin siinä onnistunut. Nämä oli tällaisia vetoja, mutta mä nyt
tein tää ihan tämmöisenä yhtenä ratana. Niin en jäänyt tässä mitään palautuksia pitämään, kun oli kevyt treeni. No sit mä näin tuolta jo ennen kuin tulin tuohon lähtöpaikalle toi ison kiveen tuolla rastiväliviiva vasemmalla puolella ja se olikin semmonen selkeä, mistä sai hyvissä suunnan, ei tarvinnut kompassia katsoa tuossa yhtään, että ajattelin vaan, että ison kiveen oikealta puolelta mäen päälle ja siellä sitten mäen päällä katsoo uudestaan, että mikä tilanne. En tiedä, miten tässäkin kiipeämisessä kesti näin kauan. Kisassahan toi menisi ihan muutamalla loikalla ylös, mutta kun koittaa pitää kevyenä, niin noissa kyllä kestää. No sit mä koitin nähdä tuota seuraavaa avokalliokumparetta tuolla ja sehän näkyykin taas kaukaa. Tää oli taas näitä hyväkulkuisia alueita täällä. Sitten suunnitelmana oli sen jälkeen nähdä toi avokallion enää just tänne rastia ja sitten juosta vaan sen alapuolelle ja sieltä pitäisi sitten Jyrkänen näkyä melko helposti. Ja tuolla toi näkyy videollakin toi avokallion enää. Niin sen mä näin sitten tuolla suunnistaessakin aika hyvin. Tässä pystyy ottaa rasti aika vauhdikkaasti, kun oli tommonen selkeä avustava kohde siinä just rastin vieressä. Siellähän se Jyrkänne on. Ja rastimerkkikin löytyi. Sitten katsoin, että tossa, jos olisi jatkanut suoraan, niin olisi ollut melkoinen pusikko, niin kiersin sitten tämän rastijyrkänteen tältä takakautta. Tässä oli tarkoitus vaan mennä tämän ensimmäisen mäenhuipun oikealta puolelta ja sitten sen jälkeen vaan pysyä mahdollisimman lähellä rastiviivaa. Ja mä en sitä vielä tässä kohtaa tajunnut, mutta toi just ennen rastia oleva suo on aika hyvä semmonen pysäyttävä kohde, jonka avulla pystyy kyllä rastinkin löytämään aika varmasti. Tässä mä kuitenkin koitin lukea näitä muotoja täällä mäen päällä ehkä vähän liikaa, että olisi vaan pitänyt mennä härskimmin kompassilla ja antaa sen suon sitten pysäyttää. Tossa mietin hetken, että jatkanko täällä mäen päällä vielä vähän vai menenkö tonne alas. Sitten tässä ton tasaisen alueen reunassa oli ihan hyvä juosta. Välillä vilkuili vähän kompassia, että suunta pysyy. Voisi sitä vilkuilla vähän enemmänkin näissä tämmöisissä paikoissa. Mutta siellä näkyykin sitten se suo. Ja suon takana toi mäki, jonka rinteelle pitää nousta. Eipä pistekumparetta tältä alalta vielä näkynyt, niin ajattelin, että noustaan nyt ylös ja katsellaan siellä sitten. Siinä vähän pysähyinkin, mutta sieltä löytyi sitten taas aika selkeä suo. Sitten piti vaan löytää vielä rastin merkki. Kun mä ajattelin, että kyllä se tää suo on oltava. Ja siellä oli se merkkikin sitten lopulta. Seuraavalle välille ei ollut ihan hirveästi apuja tuohon lähtösuuntaan, että piti vaan ottaa ihan kompassilla. Tuolla hetken päästä on tollanen pieni kumpare, mitä pystyy vähän hyödyntämään mahdollisesti. Ja sitten vähän ennen rastiympyrää oikealla puolella on tommonen avokallio mäki, niin se pitäisi näkyä kaukaa. Onneksi ei ole ihan hirveän pitkä väli, niin pääsee kompassilla varmasti niin pitkälle, että avokalliomäen näkyy. Siellähän se näkyykin jo. Sitten vaan sinne mäen reunaan. Toi rastiotto on tollanen, että
ei oikeastaan voi muuta tehdä kuin lähteä tuosta Avokalliomäen kulmalta käyrää pitkin ja kompassia avulla kohti rastia ja pyöritellä päätä ja toivoa, että kumpare tai rastin merkki näkyy. Ja tässä tapauksessa, kun ei ole lippuja, niin oikeastaan pitää vaan toivoa, että se kumpare näkyy. Aika tommonen lyhyt näkyväisyys tuolla tiheikössä. Mutta kumpare onneksi näkyy tuolta näillä main suunnilleen. Ja sieltä se merkkikin löytyi. Tästäkin lähtösuuntavaa kompassilla ja sitten näkyykin heti toi iso Avokalliomäki. Oliko toi kivi edes kartalla? En tiedä, ei varmaan. Mutta joo, sitten vaan mäen päälle ja sieltä sitten kattelee maisemia, että mihin jatkaa. Katsoin, että tuolla näkyy toi keltainen Avokallio nenä tyyppinen systeemi ehkä, mikä on tuossa ennen rastia. Mutta joku tässä kohdassa oli hämäävää, että mä en ihan niin kuin ymmärtänyt täysin, että missä sitä ollaan. Ja nyt kun katsoo tästä videolta jälkikäteen, niin eihän tämä nyt ollut ihan sellaista, mitä ehkä kartalta olisi voinut olettaa. Että toi Avokallio jatkuu maastossa paljon pidemmälle. Ja mä en tässä kohtaa esimerkiksi tajunnut, että mä oon tuolla kuviorajan väärällä puolella. Sitten mä ajattelin, että pakko se on vaan mennä johonkin tänne vielä vähän oikealle ja varmistaa sieltä, että näkee tuon seuraavan mäen ja katsoa sen avulla tarkalleen, missä on. Ja sitten huomasin tuon rastiympyrässä oleva toisen pistekumparin mäen tuossa vasemmalla ja siitä sitten päättelin, että rastin oltava tuossa vieressä. Siellähän se olikin. Tuossa oli kyllä tosi epävarmaa, että en mä oikein vieläkään ihan hahmottanut tota Avokalliosysteemiä ja tota kuviorajaa kovin hyvin. No, tässä oli tarkoitus lähteä tollain melko äkkiä tonne ajouralle, mutta sitten jotenkin ajaudui kuitenkin tämmöiseen suuntaan, että olikin melkein rastiviivalla. Niin ajattelin sitten, että no vedetään nyt sitten viivaa pitkin vähän enemmän vielä. Tästä mäen päältä sitten koitin ottaa hyvää suuntaa, että pääsisi tuohon pienelle Avokalliokaistalle ennen ajouraa, että vähän nopeutuisi vauhdinpito, kun mä en ihan hirveä kovaa tuolla pusikossa päässyt. Siellähän se Avokallio näkyykin. Huomaa kyllä heti, että kävely vaihtui hetkeksi juoksuun, kun pääsi tuohon Avokalliolle. Mun keskimääräinen juostu vauhti tuossa treenissä oli jotain 8 minuuttia kilometrillä, niin se on kyllä aika hidasta siihen nähden, että oli kuitenkin aika paljon kaikkia polkuja ja hyväkulkuisiakin pätkiä, jotka sitä tasoittaa, niin kertoo sen, että ne hidaskulkuiset alueet oli kyllä tosi hitaita. No sitten vaan ajouraa tonne suolle asti. Mietin tuossa vielä, että lähdenkö kiertää mäkeä vasemmalta ajouraa pitkin, mutta sitten kun tämä ajoura alkoi näyttää tämmöiseltä, niin ajattelin, että ehkä se on vaan nopeampi mennä tonne mäen päälle ja suoraan rastille.
tässä vielä vähän hukku toi ura jalkojen alta, niin sitten unoihin sen ihan kokonaan ja lähdin vaan mäkeä kohti. Tuossa oli aika selkeä toi viiva alla oleva mäen korkea kohta ja nuo jyrkänteet, niin oli helppo mennä siitä sen oikealta puolelta. Ja tää sen ja ton oikealla puolella oleva korkeamman kohan välikkö antoi aika hyvän suunnankin kohti rastia. Ja mä tässä vaiheessa jo tiesin, että toi suorastiverssa on varmaan aika selkeä. Että sen kautta ainakin löytää sitten lipu, jos ei muuten. Koitin vaan löytää hyvää juostavaa pohjaa jalkojen alle tässä vaiheessa. Sitten tätä kuviorajaa pitkin suolle asti. Siinä olikin tollanen joku ura tai polku, mitä pitkin oli aika hyvää mennä. Ja tuolla oikealla näkyy toi kumpare, mikä on rastin vieressä. Sitten vaan sen taakse notkoa. Tuossa olisi periaatteessa voinut lähteä vaan omia jälkiä takaisinpäin, mutta enpä mä sinne samalle polulle enää tosta löytänyt, niin lähdin sitten suorempaan menemään kohti seuraavan vedon lähtöä. Tossa mä ajattelin, että mä oon ehkä pikkasen tullut liikaa vasemmalle, niin kuin näköjään olinkin. Sitten lähdin tosta mäen päältä vähän korjaamaan. Ja toi kumparen viiva oikealla puolella näkyykin hyvin. Ajattelin, että menen sen oikealta puolelta, kun siellä on vähän valkoisempaa kartalla, niin voisi olla nopeampaa ja sitten sieltä löytyykin tommonen polku vielä. Sitten vaan notkoa pitkin suoreunalle. Ei oikein voinut missata enää tässä vaiheessa mitenkään. Ei osunut mitään lähdön merkkiä silmään, mutta tiesin, että on kuitenkin oikeassa paikassa, niin en alkanut sitä sitten etsimään tuolta, kun ei ollut jokaisessa maalissa ja lähdössä ollut noita merkkejä tähänkään mennessä. En tiedä, ehkä tuolla oli, ehkä ei. No tää suo oli kyllä aika karseeta, että ei tos meinannut päästä eteenpäin, kun oli jotenkin niin vahvaa toi kasvillisuus ja melko korkeeta. Halusin vaan päästä äkkiä tonne metsän puolelle ainakin hetkeksi. Että pääsis vähän eteenkin päin. Tällä välillä oli ensimmäinen tavoite vaan selvitä tästä suosta ja löytää toi Avokalliomäki tuossa vähän ennen rastivälin puoliväliä. Sitten sen jälkeen aika selkeätä tonne Rastimäelle asti ja sitten siellä vaan tarkka rastiotto. No menin sitten takaisin tonne suolle ja alkoi toi Avokalliomäki pikkuhiljaa näkymään tuolla puiden takana. Siinä vaiheessa, kun se alkoi näkymään, niin sitten en ihan hirveästi mitään kompassia kattellut, että koitin vaan löytää sopivaa juoksuväylää noitten puiden välissä. Ja aika hyvin osui just tohon mäen kulmaan, niin pystyi maksimoimaan taas sitä avokalliopätkän. Ja tässä mäen jälkeen ei sitten ollut oikein mitään muuta vaihtoehtoa kuin mennä tarkalla kompassisuunnalla eteenpäin, kun ei tuolla eessä näkynyt mitään kohteita, mitä voisi sieltä katseella hakea. Ihan hyvä, että tulee välillä tämmöisiäkin kohtia, niin pystyy reenaamaan sitä kompassin käyttöä ihan kunnolla.
Se on kuitenkin semmoinen työkalu tuossa suunnistuksessa, että aika vaikea tehdä mitään isompia virheitä, jos se on oikeasti koko ajan kunnolla hallussa. No tässä kuitenkin sitten pikkasen lähdin kiertelemään, hakemaan parempia juoksulinjoja, mutta koko ajan oli kuitenkin se oikea suunta tiedossa ja sitten tuolla alkoikin näkymään jo se seuraava mäki, että ei tossa sitten loppupeleissä ihan hirveän hyvää kompassiharjoitusta tullutkaan. Toi pieni apukäyräkumparekin tuossa vasemmalla näkyy ihan selkeästi. Ja sitten toi mäen kulma oli tommonen tosi selvä, niin siitä vaan ylös kohti korkeinta kohtaa. En tiedä konttasinko tossa vai mitään, kun noi hitaasti etenee. Tossa ainakin varmaan otin käsillä tukea. No sitten tässä kohti mä katsoin tosi tarkan kompassisuunnan. Ja sit mä näin jo ton rastikiven aika kaukaa. Niin mä tiesin ihan varmasti, että se on se mun oikea kivi, kun oli niin tarkka kompassisuunta tossa. Varmaan jostain täältä asti ainakin näin se rastikive. Ja sit vielä pieni. Joo, itse asiassa aika paljon kauempaa vielä. Ei vaan tässä kameralla näkynyt. No sitten otin ton lähtösuunnan sillä, että lähdin vaan tätä aukeata aluetta kohti ja ajattelin, että katson sitten sen jälkeen tarkemmin. Pääsee tuolta pusikosta pois. Tää oli ihan vaan kompassilla sitten tästä eteenpäin, et ei ollut mitään niin selkeätä kuitenkaan. Tiesin, että on tossa vähän vasemmalla, kun lähdin just rastilta pikkasen vasemmalle, niin ajattelin, että menen nyt suunnilleen rastiviiva mukaisesti ja otan sitten tuolla jossain kohti kiinni, viimeistään tuolla polulla. No tässä oli tosi selkeä tää kumpare, niin ei tarvinnut ottaa polulle asti. Ja sitten toi vasemmalla oleva keltainen avokalliokin näkyy tosi hyvin. Sitten näkyy toi rastiympyrän reunalla oleva avokallio kaistalle tossa ja siitä vaan suunnilleen poikittain yli ja takana pitäisi jossain tulla sitten kivi vastaan oikealta tulevan notkon kärjessä. Semmonen mielikuva mulla tässä oli ja sillä se suunnilleen toteutuikin. Tässä oli vaan ikävästi toi yksi puu eessä, niin ei ihan nähnyt rastia hirveän kaukaa. Toi nenämuoto tuolla oikealla kyllä näkyy tosi hyvin. Et lopulta tää itse kivi oli kuitenkin vähän piilossa. Ei ollut mikään ihan älyttömän iso kivi verrattuna moneen muuhun kiveen täällä maastossa. Sitten halusin päästä tonne ajouralle. Ja ajattelin, että siinä ajouran vieressä toi avokallio kaistale voisi näkyä ihan hyvin, kunhan vaan lähtee suunnilleen oikeaan suuntaan. Ja tuollahan se näkyykin jo horisontissa. Vähän pelotti, että löytyykö tota ajouraa edes kovin helposti, kun ne on ollut välillä vähän haastavia täällä, mutta kyllä se sieltä sitten lopulta löytyi ihan hyvin. Sitten ajattelin, että tämä on kiva, että näkee varmaan tonne aukon toiseen laitaan jo, että mihin pitää tähdätä. Mutta sitten mä olin tässä jotenkin vähän epävarma, että mikä tuolla nyt on se valkoinen metsä, mihin mä oon menossa. Kun se ei jotenkin vaikuttanut, tai jotenkin joku tossa oli epäselvää, että miksi mä en tajunnut, että se on toi metsä, mitä mä just tuolla katoin. Et mä oikeastaan pysähdyin tossa ihan ja katoin sit laski oikein noita kohteita tuolta vasemmalta yksi kerrallaan, että katoin noi kaikki avokalliot ja tuolla näkyy toi kivikin kaukana ja
Sitten mä totesin, että joo, kyllä se tonne mettää pitää mennä. En tiedä mikä siinä oli niin epäselvää, kun toihan oli just niin selkeä lopulta, mitä oli etukäteen ajatellutkin. No sit kun tiesi, että pitää vaan mennä tonne metsän laitaan, niin olikin aika selkeätä tää loppuväli. Että tuolla on noin isoja noi mäet, mihin piti tähdätä, niin oli kyllä tosi vaikea nousta väärään mäkeen. Tai eipä tuolla oikeastaan ollut kuin toi yksi mäki, niin senkin puolesta aika mahdotonta nostaa väärään mäkeen. Tää kyllä yllätti, että tässä oli tosi jyrkkä tää rinne. Ei olisi jotenkin kartalta uskonut, että se on ihan tollanen. Kun tossa on kuitenkin vaan yksi käyrä ja apukäyrä. Mutta nämä käyrät on täällä oikeasti ihan selkeitä välillä. Välillä sitten taas ei. No tossa sit just tähtäsin noitte kahden pikku nenän ja mäen väliin ja otin noista kahdesta kivestä vähän suuntaa kohti rastia. Sitten näkyy toi jyrkänne tuolla rinteessä tossa suoraan eessä ja ajattelin, että sen oikealta puolelta pitää mennä. Jotenkin olisi tehnyt mieli mennä vähän enemmän tonne vasemmalle päin tässä, mutta sitten tajusin kuitenkin lähteä tonne rinteen suuntaisesti oikealle päin. Tässä mä vaan ajattelin, että mä nyt kiipeen tonne melko ylös, että sieltä on sitten helppo tiputtaa rastinotkoa verrattuna siihen, että koittaa mennä tuolla rinteessä ja arvella, että pitääkö sitten nostaa vai laskea rastille. Ja sitten kun tuolla mäen päällä on kuitenkin tuollaista kallioa, niin silloin on aika nopea edetä. Sitten tuossa oikealla näkyykin toi pusikkoalue, niin ajattelin, että se on varmaan se rastinotko. Ja tiesi, että on täällä ihan yläreunassa, niin rastille täytyy sitten laskea vähän alaspäin. Siellä näkyy jyrkänne ja rastipötkylä. Ja rastilta lähössäkin ajattelin, että ehkä on parempi mennä tonne mäen päälle vaan saman tien. En itse asiassa edes huomannut tuossa suunnistaessa, että tuolta olisi voinut periaatteessa mennä alalta polkua pitkin. Veikkaa, että oli kuitenkin ihan hyvä täältä ylhäältä. Säästi varmaan vähän korkeuskäyriä ainakin. Tässäkin oli jotenkin tosi epävarmaton kuviorajan kanssa. Ja oli varmaan jäänyt traumoja edellisillä yöreenistä, kun siellä oli just tommonen yksi kartalla tosi selkeä kuvioraja tommosen aukon ja sitten normaalin metsän välillä. Ja mä olin siellä 2 kertaa ihan sekaisin samassa paikassa. Jotenkin luottamus mennyt noihin kuviorajoihin. Vaikka tääkin oli lopulta oikeasti ihan selkeä. Tässä ei ollut sillain niin tarkkaa suunnitelmaa tuohon rastiottoon muuta kuin, että seurailee vaan tota kuviorajaa ja suon takana tulee jotain tollaisia kumpareita ja yksi niistä on oma rasti. Eipä siihen varmaan tuon tarkempaa suunnitelmaa tarvikkaa, että siinähän se oli kiteytettynä kaikki, mitä siellä kartalla on. Näkyy toi rastiympyrän reunalla oleva jyrkänne tosi kaukaa, niin siitä pystyy ottaa rastille lähestymissuunnan aika hyvin. Sitten vähän vielä pyörittelin päätä, vaikka näin jo kaukaa, että mikä omasta mielestä on toi rastikumpare. Ja että tiesi, että tämän kumpareen takana sen pitäisi olla, jos ei mitään hassua ole tapahtunut, ja siellähän se olikin. Sitten yritin lähteä melko suoraan tonne polulle, mutta oli näköjään lähtösuunta vähän enemmän tonne vasemmalle, mitä yritin. Ja sitten korjasin kuitenkin tässä kohtaa sitten sen, että halusin päästä sinne polulle.
siinä ei vaan tullut katsottua tarpeeksi tarkasti lähtösuuntaa, kun ajattelin vaan, että joo, polulle vaan, mutta no mistä sitä voi tietää, että mihin päin pitää lähteä, jos ei oikeasti kato. Että ei se polku tule vastaan, jos ei juokse polkua päin. Siinä päivän opetus kaikille. Ajattelin, että toi rastijyrkännesysteemi on varmaan tosi selkeä, että kun on noin tommonen iso jyrkänne ja kumparesetti, niin se varmaan kyllä erottuu kaukaa. Ja siellähän se alkoikin jo näkymään puiden välistä. Ja täällä oli nyt ihan merkkikin maalissa. Ei tarvinnut arpoa sitäkään vähän, mitä olisi voinut arpoa, jos ei olisi ollut merkkiä. Sitten noi jyrkänteet antoi ihan hyvin lähtösuunnankin. että jyrkänteiden suuntaisesti vaan suunnilleen ja sitten siinä jyrkänteen jälkeen katsoo tarkemmin kompassista lähtösuunnan ja tämä kumpare-systeemi näkyy kyllä aika kaukaa. Sitten toi rastiympyrässä oleva kumparekin näkyy selkeästi. Ja sitten näkyykin jo itse rastikumpare. Seuraavalle välille mietin, että lähdenkö tonne suolle, kun ne on ollut kuitenkin aika hitaita. Vai sitten lähdenkö tonne aukolle, jotka on myös välillä ollut aika hitaita. Ja ajattelin, että lähden sitten tonne aukolle kuitenkin, että siellä on tällaisia mäen ja kumpareiden päällisiä, missä voisi olla vähän parempi kulkukelpoisuus. Joo, ei ollut kovin hyvä kulkukelpoisuus tässä. Ja oli vähän jotenkin vaikea hahmottaa tota aluetta muutenkin. Mutta sitten noi kivet vähän pelasti tossa, että en lähtenyt liikaa vasemmalle. Oli nimittäin aika lähellä, että olisin lähtenyt tonne vähän väärää suuntaan. Sitten katsoin, että tää suohan näyttääkin ihan hyvältä, että siellä ei ole sellaista 0,5 metrin suopursua, niin tiputin sitten sinne. Tarkistin vielä, että on oikea suo. Eipä tätä suohupia kauaa kestänyt, kun kohta pitää taas nousta tonne mäelle. Sitten toi onneksi näytti siltä, että siellä mäen päällä olisi ihan hyvä juosta. Tää oli periaatteessa aika selkeä väli, että löytää tää oikein mäen päällisen ja sitten tossa ihan viiva alla menee noita pitkulaisia kumpareita. Tässä säädin jotain kengännauhaa varmaan, joo. Niin menee noita pitkulaisia kumpareita, jotka ohjaa suoraan kohti rastia ja sit vaan menee tonne suon vasemmalle laidalle, niin ei oo kovin kaukana enää rastista. En missään vaiheessa huomannut tota ajouraa, joka olisi pitänyt ylittää. Vähän mä sitä yritin kyllä etsiä silmällä, mutta ei vaan osunut silmään. Mutta täältä löytyi nämä ohjaavat kumpareet kuitenkin. Se oli tässä tärkeintä. Sitten piti tosta toi pikku pusikko taas ylittää ja löytää seuraava kumpare. Siinähän se. Toi suoalue tuossa oikealla ei ollut ehkä ihan niin selkeä, mitä nämä on välillä ollut. Mutta sitten kuitenkin noi rastin vieressä olevat kumpareet oli sellaisia selkeitä kohteita. Tai mä en tiedä mitä mä tässä epäröin, mutta siellähän se rastikivi kuitenkin on.
Jotain mä tuossa varmistelin, en tiedä mikä siinä oli hätänä. No sitten lähtösuunta noista kumpareista kuntoon ja halusin päästä tonne valkoisen metän puolelle melko nopeasti, niin lähdin tollain kohti suorasti sitä kohti. Tai ainakin yritin. Jotain mä siinä taas ihmettelin, kun en tiedä mikä oli, kun ei vaan uskaltanut jatkaa matkaa. Tuolla näkyy toi valkoinen metsä, niin siinä oli selkeä kohde, mitä kohti juosta. Sitten kuviorajaa, tässä tää nyt oli aika selkeä. Sitten ajattelin, että tuolta mäen päältä varmaan näkyy toi seuraava avokalliokumpare tosi hyvin, ja siellähän se näkyykin kuvissakin. Tässä oli ihan hyvä juosta, vaikka olikin risua pikkasen. Niitä pystyi kuitenkin jonkin verran väistelemään ja juokseen yli. No sitten vaan suo yli seuraaville kumpareille. Ja toi rastikive ennen oleva pistekumpare taisi näkyä aika kaukaa jo. Tai ei vissiin kovin kaukaa, mutta se oli kuitenkin semmonen hyvä viimeinen varmistus ja sitten se rastikivi näkyykin jo melkein siitä. Sitten mä otin lähtösuunnan avokalliokumpareen perusteella. Talusin sen alle lähteä juoksemaan ja tässä piti sitten vähän väistellä näitä risuja, että ei ollut mitään kovin helppokulkusta enää. Sitten löytyikin tämmönen mukava tiepätkä tässä oikein, mitä pystyi menee jonkin aikaa, että lähti just oikeaan suuntaan. Koitti vaan pitää itsensä kartalla tässä kuitenkin, vaikka hyödynsi juoksun helpottamiseen tätä ajouraa. Nämä kumpareet oli aika selkeitä. Sitten toi suo, joka tuli vastaan, niin se oli kyllä hyvin selvää, että sen huomasi, kun siihen astui, että nyt ollaan suolla. Että vauhti hidastui kyllä tosi paljon. Ja siinä meni jalka johonkin koloon ja kaadui mahalleni suopursujen sekaan. Ei enää kiinnostanut edes yrittää juosta tossa, että käveli ihan suosiolla. Se olisi ollut vauhtikestävyysreeni, jos olisi aina noin suot juossu. Ajattelin, että on menossa ihan suoraan, mutta sitten tulikin nämä jyrkänteet vastaan. Niin katsoin, että nyt ollaan menossa pikkasen oikealle, että korjataanpa vähän lähemmäs rastiväliviivaa. Sitten toi viivaalla oleva nenä näkyy kyllä selvästi. Ja nyt alkoi näkymään toi avokalliomäkikin, mikä on tuossa viivaalla. Ja se mäki periaatteessa ohjaa tonne ihan rastille asti. Ja tässä oli mukava juosta, kun ei ollut mitään risuja ihan hirveästi. Tossa pystyi menee aika päätyhjänä mäen päällistä pitki. Ja sitten se rasti mäkikin näkyy tuolla jo aika kaukana. Tässäkin oli hyvä, että näki ton rastipisteen jo kaukaa, niin pystyi vähän hakemaan tuollaista paremmin juostavaa reittiä sinne. Sitten jos ei ole ihan varma mihin on menossa, niin se on parempi vaan mennä suoraan kaikkien risujen läpi, ettei lähde suunta
vinoutumaan ihan hirveästi. Siitä rastileima. Ja kompassi suunnalla kohti seuraavaa rastia. Ajattelin, että toi avokallio kumpare tuolla vasemmalla varmaan näkyy aika kaukaa, että siitä pystyy vähän varmistelemaan vielä suuntaa. Ja vähän kattelee, että millä tasolla on tuossa rinteessä. Ajauduin sitten aika lähelle sitä, kun kiersin tiheämpää aluetta. Sitten ehkä korjasin pikkasen liikaa tonne oikealle, että siitä olisi voinut jatkaa kuitenkin vähän suoraviivaisemmin kohti mäen huippua. Mut sitten tässä mä tajusin jo, että mä muuten korjasin ehkä vähän liikaa, että jatketaan taas viivan suuntaisesti. Ja mäen huippu näkyykin jo tuosta, niin oli taas helppoa hetken aikaa. Toi näytti aika vaikealta kartallakin toi rasti ja kyllä siinä tulikin vähän vaikeuksia, sen voin jo paljastaa. En mä oikein keksinyt, että mikä siinä olisi semmonen pommin varma taktiikka lähestyä, että kyllä mä halusin nähdä toi jyrkänteen, joka ottaisi rastiympyrä alla. Se ei nyt tässä näy hirveän hyvin ainakaan. Mutta sitten en tiennyt, että miten mä sen varmasti sieltä löydän. Ja mistä mä tiedän, että mikä olisi se oikein jyrkänne. Mä koitin vaan pitää suunnan suunnilleen suorassa. Sitten tässä mä jotenkin ajattelin näkeväni sen jyrkänteen tuolla oikealla ja ilmeisesti se oli sitten ihan oikea jyrkänne. Sitten ei kuitenkaan jotenkin usko riittänyt, kun tuntui, että onkohan nyt kuitenkin jo liian alhaalla. No sit mä ajattelin, että kyllä se tuolla on oltava, että kyllä se tossa oli ihan oikea jyrkänne. Ei vaan jotenkin näyttänyt olevat tuollaisia oikeanlaisia kumpareita siellä. Niin mä mietin aika pitkään, että voinko mä olla jossain vinossa. Liveloksi jo luulee, että mä oon rastilla, mutta itsellä oli kyllä todella epävarmaa tässä, että voiko se olla täällä. No sit mä löysin ton rasti kepuukaan ja katsoin että koodi, että jaa, no tää on mun rasti, mutta en mä oikein sitä pistekumparetta vieläkään siinä nähnyt. Ehkä siinä oli joku semmonen pieni kohouma maassa. No tässä oli aika selkeä, että pitää vaan mennä tonne polulle. Näin ton kiveen tossa vasemmalla. Tiesi, että lähdin ihan hyvää suuntaa tuurilla. Sieltä tuli polkukin vastaan ja sit vaan polkua kohti maalia ja seuraavaa lähtöä. On se kyllä ihan mukava tämmöisissä pidemmissä metsäsuunnistustreeneissä, että välillä tulee tämmönen pieni pätkä polkua välissä, niin saa vähän jaloille ja päälle lepoa. Tässäkin reenissä meni kuitenkin se 70 minuuttia suunnilleen, niin se on aika pitkä aika keskittyä tämmöiselle nykyihmiselle. Tossa mä sitten mietin, että lähdenkö heti lähtöpisteeltä tonne metsään vai menenkö vähän aikaa polkua, niin sitten ajattelin, että no mennään nyt vielä hetki polkua. Siinä on kiva juosta. Sitten lopulta tuli se hetki, kun
oli pakko lähteä polulta pois. Tässä mä en nyt ollut ihan 100 varma, että mistä kohtaa mä edes lähdin sitä polulta, mutta ei se mua silleen hirveästi huolestuttanut, kun ajattelin, että pitää vaan mäen huipun vasemmalla, niin tuolta kyllä saa itsensä kiinni sitten aika hyvin varmasti. No sit mä näin tuolla oikealla noi kivet ja kumpareen ja vasemmalla ton mäen huipun ja sit vielä oikealla no tossa toi pistekumpare, niin olikin sitten ihan kartalla taas. Vasemmalla näkyy taas tommonen kumpare, mistä sai varmisteltua paikkaa ja sitten sieltä tulikin jo rasti vastaan tai rastipiste ja sitten sieltä rastipisteitä kai itse rastikin. Nyt oli taas tehty lähtösuunnan ottaminen helpoksi, kun pystyi vaan katsoa, että missä on toi avokallio mäen huippu ja lähti kohti sitä. Sitten toi rasti välin loppu näytti kyllä vähän ennakkoakin vähän tollaiselta tukkoselta ja vähän mietin, että mistähän sieltä kannattaisi edes mennä. Ja miten ton rastin löytää. En sit vissiin keksinyt ihan tarpeeksi hyvää ratkaisua siihen, kun tuli totakin vähän pummattua. Tää alkuväli meni kyllä ihan kivasti, että mulla oli hyvä suunta tossa ja sit hyvät mielikuvat, että mitä on tulossa eestä. Toi avokallio mäki tuossa viiva vasemmalla puolella kohta, niin se näkyy kaukaa ja sitten toi suokin vähän paistoi tuolta oikealta, niin siihen oli helppo mennä väliin. Sitten mä ajattelin, että no mennään tonne suolle ja katson sitten siinä kohti, että lähdenkö kiipeämään mäelle jyrkänteiden välistä vai kierränkö tuolta oikealta suon päätyy asti ja jyrkänteen oikealta puolelta. No tässä vaiheessa alkoi jo toi jyrkänen rinne näyttää sen verran tukkoselta, että oikeastaan jo päätin, että kierrän tuolta ihan suon päädystä asti. En mä tiedä oikeasti, että säästikö sillä yhtään mitään. Oliko se vaan vähän turhaa kiertelyä. Täällä oli taas vähän tätä poikittaista puuta. Joku jättänyt metsää. Mulla oli semmonen suunnitelma tässä kohti, että noi isot kivet ja sitten toi pikkukivi varmaan johdattaa aika hyvin rastille, ettei tosta voi oikeastaan edes mennä ohi, kun seuraa niitä. Ja niin se varmaan olisikin mennyt, jos sen olisi vaan toteuttanut sillä. Mä vaan jotenkin kuvittelin noi kivet väärin. Mä ajattelin, että tuossa oikealla puolella olisi nyt ollut jo ensimmäinen kivi. Sitten toi kivi olisi ollut toinen. Ja sitten mä ajattelin, että toi seuraava kivi olisi ollut jo toi viimeinen pikkukivi, mutta se olisi vaan jotenkin merkattu väärän kokoiseksi. Mä en tiedä mikä logiikka siinä oli. Nyt mä luulin, että mä olisin ollut tuossa viimeisellä pikkukivellä jo, niin mä lähdin nousee tuohon rastinenälle omasta mielestäni. Mutta eihän tämä mikään rastinenä ollut. Sitten mä vähän ihmettelin, että kyllä täällä pitäisi jossain se rastipistekumpare olla. No ei ollut. Ja sitten oli mulla semmonen pieni sellainen aavistus, että kyllä mä saatoin ehkä vähän liian aikaisin nousta, että jos ne kivet olikin kuitenkin piirretty oikein kartalle ja siellä olisi vielä ollut se pikkukivi eessä.
Mä en tiedä, miksi mä oletin, että se olisi ollut jotenkin väärin, mutta ehkä se oli vaan, kun siellä oli se yksi kivi alkuun, mitä ei ollut kartalla ollenkaan, niin se vähän jotenkin sekoitti. Sitten mä katsoin tuosta mäen huipusta, koitin saada suuntaa, että missä kohti rinnettä mä ehkä oon. No siitä mä ainakin päättelin sen, että kyllä se rasti on oltava alempana. Sitten mä ajattelin, että olisiko se tää. No ei, tää on varmaan sitten toi rastin päällä oleva pistekumpare. Et vielä pitää mennä alaspäin. Ja siellä näkyy pötkylä. Tarkistin vielä koodin, kun ei oikein ollut hirveän varmaa varmuutta, että onko oikeassa paikassa. Piti sitten ihan levittää kartta ja etsiä itse se kartalta uudestaan, kun oli jotenkin seonnut tossa. Niin. Joo, no tää oli sitten ihan kiva väli. Tonne vaan mäen päälle avokalliolle ja se ohjaakin sitten rastille asti. Tässä oli ehkä varmasti treenin mukavin pätkä juosta. Ei ole näin sileitä kallio kyllä monesti missään. Sitten siinä vähän fiilisteli, että kuinka hienoa on, niin vähän ehkä meinasi unohtua toi rastioton tarkempi suunnittelu. Lähdin vaan vähän tonne tollain randomisti kohti metsää ja ajattelin, että joo, sieltä se kivi tulee vastaan. Taisi se onneksi tullakin, mutta olisi se voinut olla tulemattakin. En mä tiedä, mitä toi pysähtely tuossa auttoi. Että kyllä se on, kun tiesi, että eessä päin sen pitäisi olla, niin olisi siinä voinut vain jatkaa eteenpäin vauhilla, kun oli kuitenkin tulossa suoraan kohti. Tästä mä vähän niin kuin yritin tähdätä tonne avokalliolle. Sitten lähdin kuitenkin pikkasen liian vasemmalle. Niin ei tullutkaan sitten avokallioon vastaan, vaan tuli toi kuvioraja jo. Ton kuviorajan kyllä huomasi ihan kohtalaisen hyvin. Että oli selkeästi matalempaa puuta tuolla kuviorajan oikealla puolella, niin sitä oli ihan helppo lähteä seuraamaan. Vähän tuli tuollaista ihme koukkua tuohon GPS-viivaa tossa, kun hain tuollaisia juostavia väyliä ja sitten huomasin, että joo, eihän tällä kuviorajalla enää pystykään juokseen, niin lähdin tiputtelee tonne suolle. En mä tiedä, oliko tää suo yhtään sen parempi. Vähän olisi tossa ehkä pitänyt mennä vaan suoraviivaisemmin, että päättää vaan missä menee ja menee siellä. Tästä tuli kuitenkin matkaa sen verran ylimääräistä, ettei toi voinut olla hyvä. Tässä oli suunnitelmana mennä tonne sillalle ja sitä pitkin ojaa yli, kun ei tiennyt, että kuinka syvää se on, että pääseekö siitä edes muualta yli uimatta. Sitten kuitenkin huomasi, että joo, ei toi olekaan paha, että kyllä tosta voi periaatteessa mennä mistä vaan yli. Mutta halusin sitten kuitenkin mennä vähän tuolta enemmän oikealta, ettei joudu välttämättä kahta ojaa ylittämään, että riittäisi tuon yhden ojan ylitys. En mä sitä siltaa ikinä löytänyt. Et tästä Kepsin mukaan kuitenkin meni ihan tuon sillan kohdalta suunnilleen yli, että oliko se sitten noi kivet, mistä mä meninkin. Siitä pääsi hyvin kenkiä kastelematta. Tää olikin sitten tosi selkeä rasti, että noi 3 tollaista
huippua oli niin selvät tuolla, että piti vaan mennä sinne 3. Tämä oli tuolla näköjään 4. oikealla, mutta sitä ei täältä näkynyt. Tossa vähän mietin, että menenkö suoraan yli vai kierränkö oikealta ja miten paljon kierrän. Kun ei tiennyt, että millainen jyrkänne tuolla sitten takana on, että pääseekö siitä edes hyppäämään alas. Tuosta kuitenkin pääsi tollain suht turvallisesti, niin toi oli ihan hyvä ratkaisu varmaan. Tässä oli ehkä vähän huolimaton, että ajattelin, että lähden vaan tästä tämän rinteen suuntaisesti. Mä huomasin ton polkuvaihtoehdonkin kyllä, mutta ajattelin, että tää on tämmöistä tasaista metsää, niin varmaan ihan hyvä mennä suoraakin. Sitten toi ei ollut vaan lähtösuunta tarpeeksi tarkka, niin vähän lipsahti tonne turha oikealle. Ja eipä tää nyt ollut edes niin kovin nopeata valkoista metsää, että kun tällaisia poikittaisia puita oli aika paljon. Sitten mä huomasin tuossa noi ojat, että joo, nyt on tultu liikaa oikealle. Tajus sitten heti korjata tuossa vaiheessa. Ja tosta vielä toi ojan mutka, niin ties sitten ihan tarkalleen missä on. Tuolla oikealla näkyy kyllä kaukaa toi mäkimuodostelma, missä rastikin on, ja ties, että siihen vaan mäen juurelle ja sieltä tulee polkukin vastaan. Tuohon loppuvälille ei sitten ollutkaan ihan hirveä tarkkaa suunnitelmaa, että alkoi varmaan jo vähän toi maali houkuttamaan tuolla. Mä vaan juoksin tätä polkua pitkin mitään se enempää miettimättä ja sit vaan jossain vaiheessa tajusin, että hetkinen, että pitäisikö tonne mäellekin kääntyä joskus. Ja sitten kun katsoin tässä tohon, niin huomasin, että hupsista, että tässä ollaankin jo ihan rastin kohdalla, että kyllä se on mentävä. Tosta Avokallion huipusta näki aika selkeästi, että missä ollaan ja noista jyrkänteistä myös. Vähän pääsi liikaa hengähtämään henkisesti tuossa polulla, kun ei enää yhtään suunnitellut, että mistä lähtee kiipeämään. Sitten ajattelin, että toi suo on varmaan tosi selkeä semmonen vesikuoppa taas, että ei pitäisi olla vaikea löytää. No eipä siellä mitään vesikuoppaa ollutkaan, että en mä tiedä oliko tossa kovin märkää edes, mutta rastimerkki onneksi löytyi, kun oli tarpeeksi lähellä. Sitten vaan hetki täällä mäen päällä ja tuolta jyrkänteen jälkeen alas ja suunta kohti polkua. Ei ollut tässäkään enää mitään kovin huolellista tekemistä. Pitää varmaan huomenna kisoissa koittaa keskittyä ihan joka paikassa vähän paremmin. Meni nimittäin pikkasen vinoo toi viiva tossa. No onneksi tuli polku vastaan ja pysäytti, etten mennyt enempää tonne oikealle. Mutta eipä siinä mitään, tää oli tämmönen reeni. Tosiaan lisää on tulossa täältä leiriltä. Ainakin 1 treeni ja joku kisakin varmaan. Kiitos, moro.